No niin, tervetuloa Pil Virtasen kahvinurkkaan. Meillä on tänään tarkoitus keittää erinomaista pannukahvia ja minähän olen tässä hommassa aivan asiantuntija. Viimeksi muistan keittäneeni kahvia mummolassa noin 10 vanhana ja silloin tehtiin nimenomaan pannukahvia. No niin, aloitetaanpas. Ensin otetaan pannu. Tässä onkin aivan tämmönen tuliterä, kiiltävä pannu. Jos mä nyt yhtään muistan, niin ensin keitetään vesi. Lähdetään nyt siitä. Ja koska mitään sen kummempaa mittaa ei ole, niin pannaan tuolla ihan silmämääräisesti. Jos naapurit tulee vielä kahvelle, niin pannaan vaikka puoli pannua. Se on aina hyvä määrä. Noin. Katsotaanpas, kumpaa kahvia me valittais tähän meidän kahvikeittoon. Täytyy sanoa, että näissä on sellainen lievä niin kuin jopa silakan haju jostain ihmeellisestä syystä, mutta tuore kahvi, niin siinä on tietty kalan haju. Mutta mä luulen, että mä lähden tuolla tummalla paahdolla, koska mä tykkään juoda nimenomaan maitokahvia, jolloin mä laitan siihen niin kuin puolet kahvia ja sitten puolet sitä lämmitettyä maitoa. No niin, nyt kuuluu vesi meillä kiehuvan. Joo, hyvin menee. Eli nyt meidän pitäisi tehdä tää oikeastaan tämä vaikein osa, eli annostella toi kahvi tänne. Ja täällä on nyt erilaisia työkaluja sitten valittu. En tiedä nyt kenen ammattitaidolla nämä on tänne valittu, mutta käytän nyt vaikka tätä lusikkaa sitten. No niin, eli laitetaan tätä tummapahtoa tänne. Tämähän menisi periaatteessa niin, että se olisi niin kuin 1 kahvikuppi per 1 lusikka, mutta kun me pantiin tuollain silmämääräisesti noin. Oho, ja nyt mulla käy kyllä tosi huonosti, eli nyt onkin vähän tää liesi liian kuumalla ja tää meinaa kiehua täältä välittömästi yli. Oho, nyt alkaa TV-kokilla vähän housut tutista tässä hommassa. Mitenhän mä nyt onnistun? Mä teen nyt varmaan niin, että mä siirrän sen nyt hetkeksi aikaa tohon, ja tämähän nyt oikeasti leikattaisiin tietenkin pois, mutta antaa mennä vaan, ei meillä täällä Suomessa nyt niin väliä ole. Eli menikö tosta nyt 3, 4, pannaan 5, ja mä tykkään hirveän vahvasta kahvista, kun mä juon sitä sen maidon kanssa, niin laitan vielä yhden niin kuin pannun varoiksi sinne. Mä ihan pikkasen näin sekoitan. Noin, ja sitten vaan, kahvinhan pitää kiehua ihan semmoisen hetkisen verran, noin, ja nythän se jo kiehuikin, ja sitten vaan liesi pois päältä, ja sitten annetaan hetken aikaa sen kahvin asettua, eli nythän ne kaikki porot on noussut siellä tietenkin pintaan, niin antaa hetken aikaa olla, niin ne painuu sinne takaisin alas, ja sitten semmoinen pieni sääntö tässä kannattaa muistaa, että jos meinaa vieralle kaataa sen ensimmäisen kupin, niin mielellään sitten pikkasen ensin vähän sinne lavuaariin, koska sieltä tulee ne ensimmäiset porot ja on aika noloa sille sitten tädille kaataa sitä porokahvia sieltä puoli kuppia. Mutta näin, nyt me ollaan siis melkein onnistuttu tämän meidän pannukahvin keitossa ja ei muuta kuin kahvettelemaan. No niin. Ja tästä nyt sitten möstetään. No niin. Joo. Kyllä tää on pannukahvi ihan selvästi. Joo. Oikein hyvä, se on tumma paahto. Selkeästi tummapahtosta. Mä tykkään tummapahtosesta enemmän kuin vaaleapaahtosta, että sen takia se sopii aivan mainiosti.